jakaa meitä kaiken luontoisia mopolioita. Yksi diiva ja yksi pitää kulkuvälineistä ja yksi kiroo ajaa sen takia, kun ei rahaa muuta kuin mopoa. Kai niitä tämmöisiä kaikkia löytyy. Turvallista ja halpaa matkantekoa. Tämän päivän katukuvassa on mopedi tuttu näky. Mopedia ajavat vanhat ja nuoret, miehet ja naiset, laihat ja vähemmän laihat. Mopedi on todellinen koko kansan kulkuneuvo. Se on luotettava työmatkoilla, vie telakan portilta aikaa säästäen kotiin ja metsämiehen vaikeassakin maastossa puunkaatoon. Ostosmatkakin käy mopedilla joutuisasti. Alati kasvavassa kaupunkiliikenteessä pysäköinti ynnä muine pulmineen mopedi on verraton. Se on myös oiva koko perheen monikäyttöinen kulkuväline. Nuoret taittavat koulumatkansa mopedilla, äiti ja isä käyttävät mopedia työmatkoilla. Kesälomalla sonnustautuu sitten koko perhe pyörille ja lähtee luonnon helmaan. He tietävät jo kokemuksesta, että mopedin päältä näkee enemmän ja paremmin. Joo, se on vuonna 69 hippivuonna, kun meikäläisen velipoika sai. Sille hommattiin mopo. Ja kuume oli niin kova ja minä sain isää uskoteltua, että nyt mopo pitää minunkin saada. Ja isäukko keksi, että Vanhalantilan meikäläisen syntymäkoji entisellä rengillä, romaanihenkilöllä, jota sanottiin Mustolais-Yrjöksi, että sillä olisi joutilasmopo. Ja se olisi ollut niinku suostuvainen semmoiseen vaihtokauppaan, että jos vietäisiin lehmä vasikka Yrjölle, niin myös saataisiin se vanha, ei nyt kovin vanha, mutta kuitenkin semmoinen ihan käyntikuntoinen mopo sieltä takaisin. Ja niinhän se oli, että yhtenä huhtikoisena kevätaamun päivänä aurinko paistoi, laitettiin traktorin nostolaitteisiin kyhättyyn kehikkoon, laitettiin lehmävasikka ja lähdettiin ajaa körryttelemään sinne Hietamalle päin. Ja se matka tuntui pitkälle. Kyllä se oli pitkä ja tuntui vaivalloiselta, mutta minä kestin sen, kun minä ajattelin, että minä saan sieltä takaisin tullessa meillä on mukana melkein 50 kuutiosenttimetriä jytäkkää moottorivoimaa. Se alkoi oikeastaan sillä, että meidän myyntipäällikkö oli hyvä kaveri tämän Solifer-tehtaan johtajan kanssa ja sieltä ne pyysi apua mopon väritykseen. Mullahan oli tietysti savi niin kuin päämateriaali ja ruukun muovaaminen, reijaaminen ja taas jonkun veistoksen tekeminen, nehän on hyvin lähellä. Ja savi oli hieno juuri tämän runkon muotoilussa. Käytin savea. Ja sittenhän mä myös Arabiassa siirryin ruukuista teollisiin tuotteisiin. No
Oli niitä HP-sauvahan, no tää on, ja sitten on ollut oli asemerkkinen ja Crescenttiä ollut ja tunturia, pappatunturia ja on siinä Soliferia ollut. No kyllähän toi oli minusta paljon kaikki mukavia varmina ajella, niin tää pappatunturi. Pappatunturilla oli kaikki mukavin ajella. Mä ajelin työmatkojakin sillä paljon ja se oli varmatoiminen mopo, ei ollut viritetty eikä mitään. Että ne on minusta kaikki varmempia. Tunturin näette työssä, maastossa, ostoksilla, lomamatkoilla. Kaikkialla toiveittenne matkakumppani. Ainakin tämä elämän rytmi on kiivastunut hurjasti. Vauhtia tullut lisää. Ei se ollut näin hosumasta kuin nykyään ennen vanhaa. Ihmisetkin on kun säilyketehtaalla suurin piirtein kattelee niiden menoon. Kaikilla on kiire. Harva ottaa enää iisisti tätä elämää. Eihän kellään pitäisi olla niin älytöntä kiirettä, että niin, mistä sitä yleensä kiire? Mä ihmettelen, minkä takia ihmiset osuu. Hullun myllyy suurin piirtein. Tulee semmoinen fiilinki, että pitäisi olla vaan kuukausi aina siellä korvissa, ettei muuta kuin kuulla lintulaulua eikä mitään muuta. Tekisi niinku hyvää aivoille. Välillä ihan metsäretkiä voi tehdä, että kattelee onko marjoja ja sieniä siellä mettässä, ajaa niitä polkuja. Ja siinä nyt näkee lintuja ja kaikki mitä riistaa sielläkin päin on. Se ei pidä niin kauhean ääntä, kun ajaa ihan tyhjänä käynnillä. Pappamopon käsite tietysti niin lähinnä, että se on just tämä rungon malli. Eli saa niinku kätevästi tää jalan tästä välistä. Se on tämmönen niinku naisten pyörä malli, että niinku just vanhoillakin ukeilla sitten kaikkihan meistä aikanaan on sitten vanhoja myös mekkiä ja samalla lailla sai kätevästi jalan tästä välistä ja siitä se on tullut sitten tästä rungonmallista lähinnä ja nimenomaan se on tunturi, pappatunturi, mistä se niinku se tulee, että tuo pappa-merkitys on tullut mopoille. Niin nämä muut, mitä nyt on, solikat ja muut vääränmerkkiset, niin niissä on, se on sitten tietysti kaikki ruvettu yleistämään, joka nyt on kyllä suuri huutava vääryys sinällä että tämmönen, se on niin sinällään kansanomaisesti suussa kehkeytynyt tämmöisessä pappa-mopoiksi nämä kaikki vähän samannäköiset. Mutta tunturi on niinku se ainut oikea. Lahden messuilla oli rakennettu korkea mopedien koeajomäki, josta vain Solifer-mopedit selviytyivät. Tämän merkin valmistaja lupasi rahapalkinnon jokaiselle muulle ajokorttivapaalle mopedin kuljettajalle, joka ylittäisi mäen. Mäki ei ollut vaikea, mutta sen ylittäminen edellytti sitkeävetoista moottoria. Lohdutuspalkintona maksoi haastaja eräälle mopedin kuljettajalle lupaamansa rahasumman hyvästä suorituksesta, vaikka mopedin moottori ei täyttänyt vaadittua ehtoa, ei ollut ajokorttivapaa. Lopuksi kilpailujen järjestäjä esitti jälleen mopediensa nousukykyä ja viimeisenä saatiin nähdä erään sivullisen naishenkilön ajaen ylittävän mäen. Enemmän oli naisia mopojen päällä kuin nykyään todella oli. Täytyy sanoa, että oli. Et nykyään mä en ole nähnyt just ketään. Kyllä ne on miehet tai pojat sit, jotka yleensä niillä leikkii. Se on semmonen puolileikkikalu siellä mettisäjällä. Ja on sitä hyötyykin, kun ihminen kai haluaa noin niin urheilla vähän lomalla, ettei kävele ja fillarilla, mutta mopo on sitten vähän laiskamiehen fillarilla. Tästä polkea, se on sillä menee lähikautta.
On semmoisia tapauksia, että on likomärkänä ja istunut kuusen alla sadettapaossa tai ukon ilmaa ja välillä joutunut takkiin heittää pois, kun niin kuuma on ja sinne Tarakalle ja kyllähän se ja Suomen ilmastahan on mikä se on, että se vaihtelee niin paljon. Mutta kesällähän aina sanotaan, että minkä kesä kastaa, se kuivaa, ettei siitä niin kuin hermostu. Sama, että välillä kun ajan jonkun auton perässä, kun ne pölyää oikein kuivalla, niin siinä tietää kans ajaneensa kyllä. Kohderyhmä oli todella miehet ja ei suinkaan kaupunkiajoa, vaan Soliferin piti olla sellainen, joka käy missä vaan Suomessa, metsässä, pellon reunaa ajaa ja käydä kaupassa. Että käyttövarmuus oli aivan niin kuin. Ja sitten tietenkin tämä ajo-asento, ajo-ominaisuudet, ne testattiin hyvin paljon. Tutkiakseen jatkuvasti mopojensa kykyä selviytyä vaikeimmissakin tie- ja sääolosuhteissa, tehdas järjesti marraskuussa yhtämittaisen non-stop-ajon Helsingin ja Hangon välillä. Mopo on lähtenyt taipaleelleen Hangosta. Sama mopedi on liikkeellä yötä päivää, vuorokaudesta toiseen, 3 miehen vuorotellessa sen ajajina. Kyllä se oli aika tärkeä asia, että se oli kestävä, koska ainakin toivottiin, että sitä käytetään todella ympäri vuoden ja paljon. Hangosta Helsinkiin, Helsingistä Hankoon, lukemattomia kertoja vie näiden sisukkaiden miesten ja mopon tie. Kun menee isolle tielle, niin kyllähän ne siellä ajaa kovaa sit, kun siellä on 100 nopeusrajoitukset, kai ne saa siinä vähän kieli keskellä suuta ajaa, kun pelkää, että ne ajaa päälle siellä. Et ei ne paljon mopedia kyllä kunnioita nämä isommat autot, monikaan. Et tullaan niin läheltä, että siinä saa kyllä pitää varassa, ettei heilahda ojaan tai päin siitä. Kyllähän se mettässä kun ajaa, niin välillä lentää jotain hyönteistä naamaa ja koppakuoreista, että kolina käy ja semmosia tuntemuksia on. Kyllä se varmaan on, ei niin kiirettä pidä, niin tarvii liikkua, niin semmosille käy mopoilu. Ja näkee, jos lähtee pitempään reissuunkin, niin vähän enempi.